Juha Kieksi, Suomen Juche-yhdistyksen puheenjohtaja. Loimaalla asuva Juha Kieksi, joka kiinnostui Pohjois-Koreasta 80-luvun lopulla nähtyään aihetta esittelevän näyttelyn. Siitä ei paljon ollut tietoa ja sitten mitä enemmän siihen on perehtynyt, niin sitä mielenkiintoisempi se tietysti on. Ja sitten kun oppii tuntemaan sitä vähän, että miten hän ajattelee ja näin poispäin, niin sehän luo semmoista syvyyttä siihen. Kieksi on todellinen aatteen mies. Hän toimii sihteerinä Suomi-Korea-seurassa sekä puheenjohtajana Suomen Juche-aatteen opintoyhdistyksessä, jossa jäseniä on noin 150. Juche on Pohjois-Korean valtiollinen ideologia, joka perustuu marksismiin-leninismiin ja Pohjois-Korean ikuisen presidentin Kim Il-sungin opetuksiin. Ihan lyhyesti niin se tarkoittaa riippumattomuutta politiikassa ja omavaraisuutta taloudessa ja sitten itseluottamusta puolustuksessa. Eli se on se korealaisen sosialismin ideologia tavallaan. Se on aika lähellä uskonnollista tällaista kulttia, koska siinä on niin suurta tämä johtajien palvonta. Niin onko se uskonnollinen vai poliittinen ideologia? No ei se uskonnollinen tietysti ole, koska sehän on materialistinen ideologia kaiken kaikkinensa. Ja ei siinä uskota mihinkään korkeampaan voimaan. Et siinä se Juche lähtee siitä, että siinä on se kansanjoukot on se, joka tekee ne ratkaisut ja rakentaa sen yhteiskunnan vallankumoukset. Kieksin mukaan Pohjois-Koreassa kansalla onkin hyvät vaikuttamismahdollisuudet. Yhteiskunnan rakentaminen tapahtuu vähän eri tavalla kuin miten ehkä meillä. Et siellä se keskustelu käydään siellä perustasolla ja sitten se menee eteenpäin sieltä alhaalta ylöspäin. Että kyllä mä näkisin, että ainakin yhtä hyvät, ellei paremmatkin mahdollisuudet on vaikuttaa sitten siihen yhteiskuntaan kuin mitä esimerkiksi sitten meillä täällä on. Kieksin mielestä tämän kuvan taustalla on kuitenkin se, että muut maat eivät kohtele Pohjois-Koreaa tasaveroisena kumppanina. Hehän varsinaisesti ei mun mielestä ole sillä tavalla sulkeutuneita, että he itsekin korostaa sitä, että he on valmiita tekemään kaikkien maiden kanssa yhteistyötä, jotka kohtelee heitä tasavertaisena kumppaneina. Eli mitä se tarkoittaisi sitten se tasavertainen toimiminen? No sillä tavalla, että ei painostettaisi, että pitäisi esimerkiksi muuttaa järjestelmää jollain tavalla, vaan se, että tehtäisiin sitten kauppaa sillä tavalla, että korealaiset kunnioittaisi sitten toisen maan järjestelmää ja sitten se toinen maa kunnioittaisi sitä järjestelmää, mikä Koreassa. Kieksi on vierailut Pohjois-Koreassa useaan kertaan ja hänen mukaansa media voisi kertoa maasta paljon myös positiivisempia asioita. Hänen asuntonsa seinillä roikkuvat taulut antavat maasta melko toisenlaisen kuvan kuin yleensä nähdään. Tietysti semmoinen yhteisöllisyys siellä on aika vahvaa, että siellä ei kyllä jätetä ketään heitteille. Tietenkin yhteiskunta jo pitää huolen, mutta sitten ne perheyhteisöt on tavattoman vahvoja ja sukulaiset ja näin pois. Kieksin mukaan Suomen pitäisi ottaa oppia Pohjois-Koreasta. No ainakin se, että kuinka siellä ihmisistä toiset pidetään huolta toisista, että se on mun mielestä ainakin siinä, mikä paistaa aina läpi siinä.